Tiedätkö sen tunteen, kun heräät? Olet juuri nähnyt erittäin onnellisen unen ja olet todella hyvällä tuulella. Tiedätkö sen tunteen, kun menet ikkunalle? Ja tunnet kesäisen tuulahduksen. Tiedät, että on hyvä päivä edessä. Tiedätkö sen tunteen, kun peset hampaita? Tunnet, kuinka pöpöt kuolevat ja hampasi puhdistuvat. Otat kulauksen vettä hienosta kupistasi ja olet valmis aloittamaan päivän. Tiedätkö sen tunteen, kun kävelet huoneeseesi? Mietit, että onkohan Jonas julkaissut uuden videon. Kyllä on! Ajattelet, että mitähän täällä olisi. Oispa, mitä kaikille on sanottu pienenä. Eikä, mitä tää on? Tää asuus vlogi. Harkiset kovasti unsubbaamista. Päätät kuitenkin antaa hänelle mahdollisuuden. Onhan tuo Jonas ihan ok tubettaja. Ehkä se joku päivä taas tekee lisää niitä, mitä kaikille on sanottu pienenä. Klikkaat videon auki. Tiedätkö sen tunteen, kun katsot Joonan videota? Se ei ole mitä toivoit, mutta se on silti hyvä. Tyydyt siihen. Videon katsottuasi muistat, että eilen oli aika huono päivä koulussa, ja päätät valittaa sitä ystävällesi. Tiedätkö sen tunteen, kun olet kirjoittanut 15 minuuttia, etkä muista kunnolla mitä edes kirjoitit? Tunteellinen romaani eilisestä on nyt valmis. Painat lähetä nappia ja jäät odottamaan, että ystäväsi tulee paikalle. Tiedätkö sen tunteen, kun näet, että ystäväsi tulee paikalle? Odotat vastausta. Odotat hetken ja ajattelet, että kirjoittava ystävä kauan. Päätät laittaa puhelimen hetkeksi pois, kun pureskelet kynsiäsi. Puhelimesi tärähtää. Tiedätkö sen tunteen, kun olet kirjoittanut ystävällesi pitkän viestin ja olet saanut vastauksen? Et tiedä, mitä sieltä tulee, avaat puhelimen ja näet viestin. Mitä? Ystäväsi vastasi koko sinun pitkään viestiesi. Kehtaakin. Tiedätkö sen tunteen, kun kirjoitit ystävällesi pitkän ja tunteellisen viestin? Ja hän vastasi koo. Olet surullinen, mutta samalla vihainen. Paiskat puhelimesi seinään, mutta kun puhelin on vielä ilmassa, tajuat tehneesi ison virheen. Tiedätkö sen tunteen, kun raivoissasi rikoit puhelimesi? Monen sadan euron puhelin sirpaleina. Tiedätkö sen tunteen, kun puhelimesi on rikki? Ei ole ollenkaan kiva tunne, mutta onneksi lompakossa on tarpeeksi rahaa korjaukseen. Tiedätkö sen tunteen, kun...